pahin. Kato, kun mä äänän ton Jonin lennokkia tossa. Se on opetusvideo. Se oli lennokit. Tää vähän rikki jo. Ei se oo, kun se toi etuosa tuolla, toisella puolella. Tuolla noin. Kun eräs hetki kokeili, et eiks tässä oo poppia. Niin. No mä liimasin sen. Tää on kiinni. No eiks tätä mä liimasin liimata sen kiinni, opetusvideo? niin. Revi nyt vittu irti sen. Revi. No se on helppoa, jos ei se oo kiinni. Ai niin, mut nyt mulla on kunnon liima. No. Ei lähde muuten enää. No ei, mut Oli siinä vikaa. mä teen opetusvideo. Älä nyt vittu väännä. Pidä sä persettä kiinni. Siis ihan oikeesti, niin mä en paskaa jauha. No ei, mutta tarviiko se nyt semmonen tehdä, kun se on kiinni jo? No, mut nyt kun se halusit näyttää. Tehdä, niin mä katon, niin saaks mä tumpaan. Painaks sä tosta? No. Tässä on ihan, tää perustuu puun pitkittäisiin syihin. Ai jaa, tää oli jo auki. Ensin liimaa. Painetaan pitkä selluloidi. Elikkä puhutaan puun pitkittäissyistä. Kastutetaan pitkät selluloidihuidut toisiinsa. Painetaan kevyesti yhteen. Perustuu siihen, eli liimaamme puuta toiseen, eli syyt toiseen. Eli samalla tavalla kuin liimaamme puita puuliimalla. Nyt teemme saman pikaliimalla. Tässä on lopputulos. Lopputulos on noin 3-4 kertaa vahvempi. Ota kiinni. Väännä. Revi. Tee. Pysyy. Kato, onko se kiinni? Sit saa joka jätkä nyt ottaa kiinni. Ei voi vielä, sehän on ihan märkä. Ota kiinni, Joni. Mä laitan sen kiinni. Revi. Väännä. Ei kun ota kiinni ja revi väännä. Älä et saatana mene laittaa sitä sinne. Koska tää on fakta. Sinne ei tarvi. No niin. Niin, verit satana rungopitulle. Joku satana tolkuttamaan. Tuliko video? Hyvä. Helvetin. No niin, revit rungosit vitulle. No ne on ne opetusvideot. Oliko väärässä vai oikeassa? Kyllä se oikeassa oli. Se on edelleen kiinni. Se on edelleen kiinni, mutta se ei olisi ollut kiinni, jos äsken oltaisiin tehty. Eikö?